rupes lämpenee kun laittoi vepastonkin päälle. Rakone. Joo. Ei tää lataa tällä piulla. Tää? Onko tää se paskana leva? Se on TP-Linkin piu. Tossa on toinen. Jokuhan sulla oli paskana. Voiko se vähän tasaisemmin, kun tää vaikea mennä? Joo, voin ajaa vähän tasaisemmin. Mä haluan ite tulla ajaa. Lähdetäänkö me kiertää tuolta? Lähdetään katsomaan. Ainakin se on matalampi mun mielestä se nousu tossa. Mä veikkaan, että sekin tehdään ihan, että tulitaan pahempaan reittiin jotain tarkoituksella. Niin oikaisee vähän se sitä. Se ei oo se. Tää ei oo se aika. Eikä näytä sitä. Olisi tosta laajasta aikaisemmin. Ja noin ei pitäisi ottaa pohjaan kiinni ainakaan. Eikä noin kuljetaan tosta laajasta pikkuhiljaa. Se varmaan ihmetteli, että mitähän me jäätiin siihen parkkiin. Mikä? Se kaveri. Se varmaan luuli, että me halutaan ajaa tätä kautta. Sen takia se ei teki se ihmettelemästä, mitähän varten me jäätiin siihen parkkiin. Sitten se rupesi kahvin juonti silloin sen. Ja mikä tossa. Jos se olisikin vitu tämmöstä koko matka, niin tähän olisi ihan lasten leikkiä. Tää on varmaan, katon, ne säästää noilla maastoautolla muutenkin tätä, että jos tänne joku on tulossa, niin se pääsee tätä kautta vähän paremmin. Siinä on aika terä. En mä usko toikaan ottaa. Ei se pohjaa sitä rengasta lähinnä. Rengasta lähinnä pelkäsin. Sen verran terä. Tää oli paljon parempi. Tossahan se on varmaan päällä. Mut se nousuhan meillä jää silti ja se vesilytäkkö siinä. Se kannattaa vepasta riittäisi. Molemmat nousu. Joo. Äkkiä. Se toimii helvetin hyvin, se on vissiin joku 5 vai 8 kilowattia. Talvella antaa olla tonni vartin päällä, niin autossa on 28 sisällä. Oho, ootteko se tullut kova? Aikaan päästiin lähtemään. Eikö se vähän meillä ollut tavoite, että 12 aikaa oltais lähdössä? 8, 10, 11. Siinä on semmonen kivi, tuo yli ei vitti ajaa. Tuo ei varmaan ota kiinni. Sinne. Sitten alkoi tämä. Tää alku nyt menee ihan tässä jo mitään ihmeellä.
Pyörät tyhjää ne saman teille takapäin mukaan onneksi. Ainakin tasauspyörästä toimii vielä, nyt se on testattu. Mut se, että miten me tultiin viimeksi enempi toista laittaa pitkin, niin nyt sä näet tän tien eri suunnasta. Ne voi olla ihan eri reittejä paljon helpompi ajella. Mun mielestä se oli kyllä toi mikä raapas silloin kiinni. Mun mielestä oli toinen tuolla edessä. Se on paljon syvempi. Nyt tossakin oli tullut vettä lisää. Tuossa on ainakin kiinni tuossa laidassa. Eipähän tarvii munuaiskoneeseen vittu mennä tänään iltaan. Niin tää on tää, voi vittu, mistä me ajettiin viimeksi tämä läpi? Oisko koitettu ajaa näin päin? Ai niin mä ajettiin tuolta noin, kierrettiin. Ajettiin tuolta vasemmalta, kierrettiin oikein. Vittu, nyt on paha paikka. Täällä on tilaa. Kohta voi kääntää. Jotenkin noin vähän. Tässä on edes iso kivi. Tuossa ainakin tällä puolella aika iso kivi. Sen yli ei kentää. Pitäisikö sitten ottaa tonne vasuurin suuntaan, se näyttäisi. Eiköhän nää kuule meidän renkaanjäljet, mitkä menee tässä. Tässä oli kans tää vittumainen paikka. Jos mä ajan ton ison kiven, viimeksi me ollaan ajettu näin se. Eikö se oli kivi oli tässä pyörällä? Huhhuh. Voi varmaan laskea sieltä nopea. Puolusta joo vähän. Aika hyviä noitten isojenkin kivien yli pystyy ajamaan, kun ajaa toisen pyörän niin tossa korkealla. Niin. Tuohon mättään päälle. Niin. Mut jos tämä reissu selvittää ilman ensimmäistäkään rengasrikkoa, niin olen erittäin tyytyväinen. Sitten mä sanon, että tämän reissun jälkeen ehkä mä uskallan ajaa aika paljon.